Ja tästä tulee supistin tähän. Tästä tulee öljy sisään ja ilmavirta on sillä kohtaa voimakkaampi, niin se lähtee sitten vetämään öljyä suihkeena sitten putkia eteenpäin palotilaan. Ja se täsmällis siitä putkea siellä sisällä, kun se alasimella hakkaa. Nyt siinä on polttoaineen syöttöputki kiinni. Täältä tulee ilma, tuonne se menee sitten polttoaineseos ja tää tulee sitten tuonne polttokammioon. Parit holet vielä. En tiedä laittaa enempää kuin ei tiedä, että onko niistä hyötyä vai haittaa. Se on sitten polttoainesäiliö. Aiemmin se toimii kompressorilla, se puhalsi TH-rahan öljy. Ja paine lykkäsi sen tuon suuttimen läpi. Nyt siinä on siis meininki, että se painovoimaisesti valuu se öljyhanan kautta tietysti kompressoria ja sitten se valuu tuonne putkeen ja se on litistetty ja tästä reiästä tulee puhallus ja täällä pöntössä se palaa ja tähän päälle tulee toinen polttokammio, mikä on sitten sellainen avattava ja jonka kanssa pystyy työskentelemään, niin se ehkä teen sen tuosta kaasupullosta. Siinä tulee sitten se itse sulatusuuni. Siinäpä se ensimmäinen